alkaa se, joka hierokseluksi kutsutaan, se on kaupankäynti ja se tapahtuu autojen kera. No niin, terve hyvä. Terve. Nyt on se oston vuoro, joka on se, että tarkoittaa se, että sulla on valoa. Sulla on energiaa ja sä olet varmasti se, mitä sä kiellät olevasi. Sanonko sulle mitään tahdon olla sulle hyvin hellä? A-R-M-Y. Army. Sano, eli armi. Sen se sanoo sulle. Se on se tyttö, joka sua riivaa. Piinaa. Ja nyt mä sanon sulle, mikä sä todellisuudessa olet. Ja mä saatan sulle laulaa. Toisen laulun, sä olet D-A-N-N-Y, Danny. Tunnusta se ja otan sulta Pertsan vek. Kuusamo. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Kuusamo. Ba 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 ba. Kävipä matchis eka päivä Hesassa ja vastaan tulee iso D.